قدوس الله الى هيكل Tänään. Joo, kyllä mä kävetin sen läpi ja ihan hyvältä näyttää. Tää täällä vaan nopeen tänään. Ainakin tää kumperikäläistä täällä on saanut pientä alastulla ramppia. Luulet sä, että sä pystyy loikkaamaan tänään yli vai pitääkö se lähteä yli hiilaten valsaa yli Kelaan? No, ehkä sitä Kelasta voi hypätä, mutta ei täältä suoraan ole. Alright, päästään Henri Immonen radalle, iso kättä! Henri!